vähän tässä mennä. Varo siellä kiviä! Rationaalisen ihmisen ratkaisu on siinä tilanteessa, kun taitat nilkan kivikossa, etkä pysty kävelemään enää, niin jatkat sen jälkeen seuraavalta huipulta just siihen suuntaan, missä ei ole ainuttakaan hissiä, eikä mitään hajua, että ei pysty kävelemään 3 tuntia takaisin sieltä. Mutta riskiotto kannatti. Päästiin takaisin ihmisten ilmoille, selvittiin parin sadan metrin kävelyllä. Huomenna uudestaan.